Tervepä terve. Pari juomatestiä taas tällekin lauantaille. Ettei teidän tarvii ihmetellä, miksi ei tule videota. Vähän piti keksimällä keksiä, että mitä testasin, mutta sain jälleen jotakin juomaa keksittyä testattavaksi. Mutta nyt mennään vähän miedommalla linjalla tämän viikonloppu. Tämä on miedommalla ja miedommalla 21-prosenttinen juoma. Onhan se mieto sekin vielä. Eikö se 22 ole se raja? Siitä ylöspäin on väkeviä. Elikkä tämmönen tosiaan. Lignell et Piispanen musta herukka. Ja liköörihän se on. 21. Niin kuin sanoin, prosentteja. Nyt se tarkensi. Semmonen. Joulukuuta ollaan tässä vietetty jo reilu viikko. Siksi on tämä tonttulakki päässä. Ja tulee olemaan nyt ainakin jouluun asti. Ehkä koko joulukuun ajan näissä videoissa päässä. Ihan ajan hengen mukaisesti. Mutta nyt pitäisi kyllä tämä sinetti saada auki. Tämä on aika vittumaisesti tässä. Meidän pitää käyttää vähän apuvälineitä. On aika tiukassa. Ihan turhia tämmöiset sinetit. Kai se on vain näkökysymys, että näyttää hienommalta. Joo, tuommoinen hattu oli siinä korkin päällä. No niin, nyt se on auki. Ilikkeet kun jääpi tuommoiset terävät jutut tuohon korkkiin. Otetaanpa ne pois. Noin, nyt päästään lopultakin maistamaan semmoista. No, näkyyhän se tuosta pullon läpikin, että minkälaista se on. Joo, musta herukka tuoksuu makeahkossa tuoksussa. Kyllä. 21 volttia tuntuu pikkusen läpi. Ei liian hallitsevasti, mutta sen huomaa kuitenkin ihan selvästi. Ihan silleen pikkusen lämmittää. Mutta musta herukkaisuus on, aivan kuten luvataan, vahvimmasti tuossa maussa esillä. Ja se on onneksi ihan sellaista aidon makusta, niin kuin musta herukkamehua olisi. Aika makkeeta, mutta ei överimakkeeta missään nimessä. Hyvin semmonen mustaherukkainen maku. Eikä oikeastaan muuta. Sokeria tietenkin ja pikkusen alkoholia. Erittäin hyvä siinä mielessä, että on tosiaan aidon makunen, eikä mikään feikki. Kyllä. Valmistetaan perinteisesti aromikkaasta suomalaisesta mustaherukasta. Nautitaan sellaisenaan. Tämä on oikeasti hyvä marjalikööri. Aidon makuinen. Aidon mustaherukan maku. Vähän sokeria ja alkoholia. Tai no, likööri tietysti onhan siinä sokeria aika paljonkin, mutta ei tämä mitenkään älömakkeeta ole. Otetaan vielä toinen tosiaan. Kyllä. Jos tykkää mustaherukasta, niin varmasti tykkää tästäkin. Ja kai tätä johonkin juomasekutuksenkin voipi lorauttaa ihan maun mukaan. Annetaan tälle no, 7,5 plus. Olisiko se siinä 8 korkeintaan? No, sanotaan 7,5 plus vähintään. Siihen haarukkaan se mennään joka tapauksessa. Kyllä.